Niin vähän jatkan tässä, että tän vähän kävelyllä ja täällä on tämmönen veneranta. Siinä olisi soutuja, moottorivenettä ja siellä on se kalamies. Eetu, meidän kalamies. Tää on no en nyt muista missä me ollaan, mutta tämmöstä. Täällä onhan sitä tullut käytyä kalassa, kun olin no lapsena ukki käytti aina, meillä oli kesämökki, niin ukki käytti aina kalassa ja semmoista. Se oli mukavaa aikaa. Nyt on kyllä vähän viileä tälle, että viileä tuuli on ja pilvinen taivas. Kunhan ei sada vettä, mutta näyttää kyllä vähän siltä, että saattaa jossain vaiheessa roiskia vettä. Katsotaan, täällä on Luka ja Elias jossain. Täällä on tämmöstä. Ihan kivan näköinen paikka tää on. Katsotaan, että hyppääkö sitä veteen saunan kautta. Täällä on pojat lämmittänyt saunaa. Täällä on puita. Tämmönen. No, semmonen siellä on. Kohta mä menen vähän takaisin. Siinä on puuvessat. Täällä on, ketäs täällä on? Kukas vihelteli ja siellä on? Missäs Elias on? Missä se Elias on? Mä oon selvää siitä. No tuolla. Vitsi, kun ois tiennyt, niin ois ostanut jotain grillattavaa. Mut kun en tiennyt tätä. Siellä ois laituri. Mikäs se tää on? Oi, tää on telttasauna. Oi jumaa. Vitsi, nyt on komea. Telttasauna. No mennään sitten, kunhan on saunat ja kaikki päällä. Tää on pakko testata tää telttasauna. Niin sulla on video päällä. No tein kuvaa nyt. Vähän erilaista matskua. Sitten tossa on laituri. Lukahan voi tosta sitten. No, joo. Elias, voiko tuolla käydä kävelemään tuossa laiturin luona? Onko se kaikille toi laituri? Katsotaan vähän laiturilta, miltä näyttää. Tämmöstä. Täällä on joku. Onkohan tuolla pukukopit sitten varmaan. Ja noin hieno sauna on nyt. Pitäähän se nyt käydä. Kyllä mä käyn. Mä en näe tästä, mä menen tuolta. Tuolla ei siis Eliaksen uimahousut. Niin, kyllä, mutta tohon. Oi, ne on kyllä hienoa. Ja nyt se aurinkokin tuli. Katsotaan vähän tänne laiturille. Joo, itekin kohta kalastan, mutta halusin nyt tehdä tämmösen. Katsotaan saadaanko suunnattua, löytyykö se Eetu tuolta. Elä Luka, oi vitsi mä säikähän aina kun. Mitä? Onhan se aluksi aina viileetä. Jos mä saan Eliakselta 2 jäätä. Jos mä heti menen uimaan, mä saan 1 jäätskin. Joo. Elä mene siihen. Elä Luka, elä hei.
Nyt äitin pitää hyvin äkkiä. Siellä se kalamies on. Mutta tämmöstä täällä on. Ja sitten sielläkin on veneet. Katsotaan tarvitaanko me pelastusrengasta. Toivottavasti ei. Tää on kyllä ihan kiva paikka. Toi telttasauna. Hui vitsi, kun äitille tulee sydäri, kun tää pelleilee tästä. Tähän hyppäämässä aina milloin mihinkin. Luka! Hei! Luka! Nyt! Toi on siis uhkarohkee. Tuonne saareen. Mä lähden kävelemään nyt takaisinpäin ja katsotaan, että tuleeko sitä kalaa. Mut mikä toi nyt on? No tuon tänne. Niin, toi oli kyllä makee toi telttasauna. Pitää se kyllä kokeilla. Hieno pausi. On tää kyllä kivaa ja kun kyllä nää Suomen maisemat, niin on nää kyllä kauniita kesäisin varsinkin, kun puissa on lehdet ja kaikki ruohonurmikot vihertää ja kukat kukkii ja sitten tää vesi, niin on tää kyllä kaunista. Kaunis Suomen luonto. No mutta tämmönen pläjäys. Moi moi, kiitos kun katsotte videon ja tilatkaa kanava. Ja nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!